No, que es mente. Tää tulee varmaan vielä tää paska, vittu. Vittu, mulla on nekin. Mulla on ER suoraan noihin vittu kolmeen mopiin. En nostaa sitä maakepuffa, en mitään ylös suoraan, vaan vittu desimeetit laulamma. Sisään. Miten se I must now take my leave? Mä hiilään niinku mä löyväsi. Kevy. 11 tonnia DPS. Ei ole. Oho. A balance. Sitten vitsi se on vai mage. Miksi sulla mitään dottori huolen? Missä se on? Apua! Hei! Communication olisiko täällä? Nope. Tää bad sen. I must esittää. Häh? Niinku miten? Pan täpiin. Kirjoita sen alun sitten, että pan täpiin. Ei! Se ei oo silleen, kun se ei, mulla ei ainakaan tota löyvä sitä. Ei mulla ainakaan. Vittu, mitä nää nää palanset? Ai. Vittu. Tuli myös hyvä idea, että se tota niin lykänee. Vieras ne alkuun. No kun ei vittu. Niinku tässä dungeonissa, ei tässä niinku oo mitään muut järkeäkään oikeesti. Droppaa nyt vaan downilta. Can't find! Se on fucking gleeting seissä! Mulla on täällä akrot jostakin. Apua! No. Nyt mä oon onnellinen. Siinä on kyllä ennäköistä. Mä näen. Eli se on sama asia, kun sä sanoit, että moro, että sä sanoit, että I must not take my leave, kun se on gleeting. Sen on laittu thank you eessä. Ihmekä tästä ei vittu löy. Voi helvetti. Kato näitä kortteja. Mitä se on? Kato eveä. Tu. I got a trolled. Laat kortteja. Kyllä. 5 kautta vitun 5. Nää balanset! Ai vittu, ihan muutama vai? Tässä on todennäköistä.
Varmaankin siitä bossista. Seinän takkaa jonkun redin. Yks akraava kohen, niin varmaan siitä bossista. Meidän sirkka siis joo. Mä luulen, että mä oon... Fuck! Siellä on mindipotionit vaan pyörimässä apajalla vittu. Oliko? On nähty momentti pyörimässä. No? Ei oo rahasta pulaa ainakaan. Niin köyhähän se vaan koskee. Onko tää niinkö se käy likas polttaa niitä lahoja siellä takassa vai ihan mielellään? Mä en anna persereikäkortit. Tykärin panasta. Mitä nää nää battle dancing materiaat? Ne on niitä mitä pitää kapulella laittaa postissa. Niin pitää, voit ostaa marketboardin tyhjäksi sen aineen materiaat. Vailla kapuille vaan. Kapua kiusataan taas. Mitä vittu te miulta kiusatte saatte? Kiusit. Mitä me oon tehnyt teille väärää? Sit kertaa. Hyyli. Meillä on vissi ihan liian vähän hiilereitä. Ei pitäis. Mutti refressaa mun omaa puffi. Kiirsi vain sä itteäni, mitä helvettiä? Miksi se dinaa ja starketi? Tuu paska peli saa. Aha, katsotaan mikä se sieltä. Enkaan sitten vielä kaiken enemmän päälle. Oh, vittu kun loppuu mana. Yps. Siinä tarkoitti esimeet. Feels good. Kato sieltä ap... Taas! Kato... Battle dance ja sieltä se vaan niitä reppi. Aaa, battle dance. Joo, joo, mä en tajun aluksi. Mä ajattelin, että mä heitin taas niin mindipotuun vahingossa. Mä katsoin, niin mun on mindipotuun päällä. Mitä se lyysinä naurlaa? Tää on niinkö niin ärsyttävin AOE tässä kaikissa dunkuissa EU:ssa. Morja. Ei tätä AOEta muista koskaan. Mutta se ei tee mitään damaakaan, se vaan aiheuttaa vullin sitäkin. Oh fuck. Pitäis nyt tehdä meidän LP:n muuten. Hei, se voitais käyttää siihen monsteripulloon. Mitäkään ihan vittu maake. No, missä ne? Mikä tonkki LP:kö vai? Niin, vaikka. Aha! Liikkuva aho. Tuo on muuten käynyt kipiä, jos tuolla saattaa tästä. Tankkaa. Oi vittu! Ei saanut kakkuun. Mä oon vissiin tähän väliin IR laitettava oikein, että tää kuole muut. Miten me sen megapullin nyt tehdään?
Millätä maagilla? Oleeksi tankka? Kato! Se on kuudaaneen. No mulla ei oo vittu, ei oo mennyt. Tää IL oli aika waste tuosta kyllä. No en me tii. Se kuoli ainakin. Mitäs tälleen? Kolmakkana ja sinne päässä vaan. Oi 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 oi, käsiä tulee, käsiä tulee, käsiä tulee, käsiä tulee. Ei tarvi vielä holmata, ne ois tunnissa. Vai milloin nää meinas? Heti näyttää siltä. Okay. Mennyt vähän overpowerit, en niitä vittu. Oi voi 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 voi. Me holmasin nyt vittu. Sama. Pelottamaa vittu. Tää on mitään IR tarvii vittu, meillä on overpowerit vittu. No nyt tois se inner release. Niin ois, mutta oisko se vähän overkilli näihin kaltitorkettiin? Pullokkaiset, sehän ei kyllä kannata pullossa toista päkkiä, se on vähän jo hit. Niit saa, niin saa. Nää pitää tappaa ekaan. Noo. Mitä on vähän näitä mana-ongelmia? Niin on mitä leenejä muuten sillä kostilla oli tähän aikaan. Mene paljon pohkima. Mä ois joka tonnisen ei jalkapalloseurassa käy. Mä en tiedä minkä sä otit pukuhuonetreenit milloin tähän aikaan vittu. Pukuhuonetreenit vittu. No, kuka vittu tuolla pimeä sitä palloa potkii vittu? Vähän sitä sisällä ei potki. Mä otan tän. Mitä? Mikä no? Mitä mu? No lehellä. Aha. Sähän Tina ja se vittu. Ah, niin on tommoninkin isku. Mulla on taskut täynnä materiaa tämän dunkun jälkeen. Mulla ei oo 5 battle dance viitosta täällä. Tää? Mikä voi se sillä oikein jo? Mun on kiljuminen kuuluu. Sää? Huomasin nyt se sai syömään. Kuulun! Sen takia mulla on charakterin äänet otettu pois kokonaan vittu. Tulee suora. Kapuu hei! Aleksi tietä. Ei se on Aleksilla ne bullistakin. Niin. Aleksi osaa, kapuu ei enää osaa. No anteeksi. Ehkä me pitää näyttää oikein. Et ei minun ole turhaa sanota vittu stäkkimestariks vittu. En saanut kuin yhden vittu dinaid. No niin dinaid. Etteikö mainitsi asiasta, niin niinku toi. Tuota ei edes saanu sitä. Ei niin, mut saahan katoo LP:t, saahan kuule koppi tuuliset tankki LP:t heittää. Tää on iso he. Voi helvetti. Kyllä se Aleksi vielä johtaa. Aika lennostikkeen. Tästä saa vissiin stäkeen. Ehkä. Toivottavasti.
Joo joo, kyllä tässä, tässä voi saada tuplasta keitko, sä oot niitten kahden linjan välissä. Kato, sun pitää vaan asettautua oikein. Voi vähän sattuu kyllä. Ei se on targettia bossi, mitä paskaa tää on? 8! Ja 10. Mitä? Ei saa enää. Enempää. Käppi on täynnä. Onko Aleksi sitten voittanut sen stack-kisaan? Ei välttämättä. Mulla on vielä mahdollisuus tasoittaa tää homma. Well, this is awkward. No niin, en näe yksi täkkikapu, niin sä voitat, hei. Oh yeah, victory is mine. Mitä? Nokpakkis mut pois sieltä. Oi vittu. Siellä sitä vaan kerätään stäkkejä, vittu. Mie mukaan kuoli tuohon, vaan mie tankki LP:t ja kaikkee. Kovaa kisaa oli. Voitti. Viimeisellä sekunnilla. Rupes kyllä vähän sattua. Voi helvetti. Ai vähän. Oli vähän kipuja. Mä liian näin sanottu. Common base, niin oli niin kovaa trappi. Siis jätli joku 30 per isku. Et se oli vähän. Palansa ja sateelee. Taas tuli palansa. Ois vähän niinku digititsi ois ottanut, mutta eihän niin paha. Täällä on 102 PF-partyä. 104. Mikä tommosta ihan raidipartyä. Niin näköjään. Ihan ymmärrettävä tässä vaiheessa. Okei, mitä helvettiä? Miksi mulla on enemmän kakkoskirjoja kuin ne kolmaskirjoja? Häh? Sä oot ostanut kolmaskirjoja jotakin. Ei, siis niitä on yksi enemmän. Mihin mä oon käyttänyt yhden kirjan? Mä oon ostanut kuudella kirjalla jonkun ja neljällä kirjalla jonkun ja niin, sitten niin, ostanut kahdella neljällä. Niin, enemmän. Yksi kirja. Impi-formakannu lahtialle. Mihin mä oon parittoman jotain. Määrän? Mihin mä oon käyttänyt parittoman määrän kirjoja? Nakannu lahtialle. Häh? Käytis me varmasti Clearaa se 7. Käytin. Kyllä mä se Clearatti. Tseppäile omaa mielenterveyttä siellä. Kato, on sieltä sun linkistä. Mä katsotaan kattelin linkkikuvia niitä. Sieltä tuli aika hämmentäviä kuvia.